Kunnioitettu rouva puhemies! Meillä on tosiaan tänään käsittelyssä kulttuuripoliittinen selonteko. En ota sinällään suoraan selontekoon kantaa, mutta otan siitä käytyyn keskusteluun kantaa ja pohdin tätä vähän aloitan omasta näkökulmasta, omasta näkemyksestäni kulttuuriin. Olen harrastanut lähes koko tiedostavan elämäni musiikkia. Soitan edelleen kitaraa joka viikonloppu, kun pääsen täältä Helsingistä kotiin. Se on hyvä keino rauhoittua, se on hyvä keino unohtaa kaikki se, mitä tässä maailmassa tapahtuu, mitä tässä talossa tapahtuu, kaiken tämän synkkyyden keskellä. Ja se on hieno harrastus. Suosittelen lämpimästi musiikkia kaikille. Se on vain yksi osa-alue tietenkin kulttuurista. Ja sitten olen tätä keskustelua seurannut siitä näkökulmasta, että nyt kun hallitus toden totta tekee sopeutustoimia kulttuuriinkin, hyvin maltillisia nähdäkseni, niin täällä pelotellaan vähän niin kuin heinäsirkoilla ja maailman lopulla, että nyt kulttuuri on uhattuna ja kulttuuri tuhoutuu ja kulttuurilla ei ole tulevaisuutta ja sitä sun tätä. Ymmärrän poliittisesti tämän kaltaiset puheet, ymmärrän, että sillä yritetään saada ääniä ja vakuutettua, kuinka oppositio on nimenomaan kulttuurin puolella. Muistuttaisin toki viime kaudesta, kun kulttuuri ajettiin aika vaikeaseen tilanteeseen, mutta ei siitä se enempää. Mutta joka tapauksessa niin se, että kun hallitus tekee tosiaan sopeutuksia kulttuuritoimintaan, joka on myös kansan yksi suosikkileikkauskohteista, top 10, kun Eva selvitti asiaa, että mistä leikataan ensimmäisenä, niin tätä pidetään niin kuin järkyttävänä asiana. Totta kai se voi olla yksittäisille toimijoille ja yksittäisille edunsaajille vakava paikka, mutta isossa kuvassa edelleen veronmaksajien rahoja käytetään tässä maassa merkittävästi kulttuuriin. Itse asiassa yli 1 miljardi euroa, jos huomioidaan Yleisradio mukaan siihen. Tähän päälle tietenkin sitten vielä kuntien käyttämät varat ja sitten varmasti tulee vielä jonkun verran myös säätiörahoitusta, eli rahaa sinne kyllä alalle menee. Sitten on tietenkin keskustelu siitä, että minkälaista kulttuuria valtion tulee tukea ja minkälaista kulttuuria valtion ei tule tukea. Joku todennäköisesti vasemmalta toteaa, että et sä voi sanoa noin, mutta kyllä mä voin sanoa sen, koska aloitetaan nyt vaikka siitä, että jos mä otan tuosta A4-paperin, piirrän siihen mun omia näkemyksiä tästä maailmasta, ne on järkyttäviä, niin se on sellaista se on kuitenkin taidetta, se on kulttuuria. Mutta ei kukaan ole siitä valmis maksamaan, koska mä olen niin huono piirtämään. Mutta en mä ensimmäisenä ole huutamassa, että valtion täytyy maksaa. Että mä tarvitsen tähän jotain apurahaa ja tukirahaa, että kun kukaan ei osta mun taidetta, niin sitten veronmaksajien tehtävä on rahoittaa minun tekemään huonoa taidetta. Ei tietenkään ole. Tämä on niin kuin lähtökohtaisesti, niin kuin monessa muussakin asiassa, tämä ajattelumalli siitä, että veronmaksajien tehtävä on kustantaa kaikkien ihmisten harrastukset, yksityiselämän toiminta, siis kaikki. Se on niin vääristynyt. Ja se on etenkin vääristynyt tilanteessa, jossa me on valtio alijäämäinen plus 10 miljardia joka vuosi, 17 vuoteen ei talouskasvua, ja sitten vaan vaaditaan, että sitä sun tätä pitäisi maksaa. On pakko priorisoida, on pakko miettiä, mihin laitetaan ne pienet veroeurot, mitä tälle maalle tällä hetkellä tulee. Kun edes nekään ei riitä kattamaan sellaisia perusmenoja, joita meidän pitäisi valtion budjetista rahoittaa, vaan päälle joudutaan ottaa velkaa. Niin sitten kun joku tulee ja tekee välttämättömiä toimia, niin todetaan, että maailmanloppu tulee sinne sun tänne, kuten kulttuurialalle. Niin pidän sitä niin kuin vastuuttomana keskusteluna. Ymmärrän sen, että kulttuurialalla on paljon asioita, mitä pitää tukea, mutta jos ollaan tilanteessa, jossa kerta kaikkiaan rahat ei riitä, niin kyllä tämäkin menoalue, kulttuuri, on sellainen, mistä pitää pystyä tarkastelemaan valtion varojen käyttöä. Se on aivan päivänselvä asia. Koska jos sieltä ei tarkastella, niin sitten tarkastellaan muilta momenteilta. Sitten mennäänkin siihen keskusteluun, että mistä sitten leikataan. Kun tuntuu, että vähän ihan sama mikä leikkauskohde täällä milloin on, kehitysapu, Yleisradio, kulttuuri, niin aina sanotaan, että ei käy, ei käy ja ei käy. Niin sitten jos ei käy, niin sitten pitää löytää muualta. Korotetaanko veroja, leikataanko sosiaaliturvaa, otetaanko pois hyvinvointialueelta? Vastaus ei voi olla, että ei mitään noista, koska jostainhan se on otettava. Tietysti poliittisesti voi esittää, että ei leikata mistään, jatketaan vaan samaan malliin, velkaannutaan lisää. Se on yksi vaihtoehto, mutta pidän sitä vastuuttomana vaihtoehtona. Ja kyllä, jos suomalaisilta, kuten aiemmin totesin, on kysytty, että mistä leikataan ensimmäisenä, ja kulttuuriala nousee siellä top 10 listassa esiin, niin pidän perusteltuna, että myös veronmaksajien näkökulmia ja huolia ja toiveita sopeutuskohteista huomioidaan, kun sopeutuksia tässä laajuudessa tehdään. Mutta kuten sanoin, olen suuri kulttuurin ystävä ja kehotan kaikkia, joilla varaa on ja ostovoimaa on, myös kuluttamaan kulttuuriin, koska se mahdollistaa sen, että sillä alalla on työpaikkoja ja sen alan ammattilaisia arvostetaan. Itsekin aion tänä vuonna käydä vielä keikoilla ja teatterissa tukemassa suomalaista kulttuuria ja suosittelen sitä kaikille muillekin lämpimästi. Kiitoksia, puhemies. Edustaja Mäenpää.